Mun nimi on Samuli Ylinen. Työskentelen 5 vuotta linjakokoojana MSK Gabinsille. No, MSK Gabins valmistaa turvaohjaamoja traktoreihin ja nykyään myös puimureihin. Ohjaamon valmistus alkaa varastosta. Sieltä tavarat ja komponentit viedään eri pisteisiin, missä ne työstetään oikeaan mittaan. Ja runko kasataan hitsaamalla, jonka jälkeen se maalataan, jonka jälkeen se lähtee kokoonpanolinjalle, jonka varrella on 15 eri työpistettä asemaa. Kaikilla linjan asemilla asennetaan ohjaamoon kuuluvat osat. Kokoonpanotyössä tarvitsee sellaista niin kuin, no, tarkkuutta ja siitä, että kaikki osat pitää olla paikallaan ja pitää pystyä luottaa itsensä, että ne sitten on siellä kanssa. Metallipuoli ja levyseppähitsaajapuoli antaa niin kuin hyvän pohjan monelle eri alalle, että siitä pystyy erikoistua melkein mihin vaan sitten. Yläasteella niin kuin teki paljon käsillänsä ja oli teknisinen lempiaineita. Kävin niin kuin välitunnikin siellä tekemässä. Ja opettajalta loppui niin ruutuvihko, kun se aina laittoi numeroita kaikista töistä sinne. No, kun kaikki aina puhuu siitä, että robotit tulee ja vie työt, niin ei tuota työtä on vaikea niin kuin antaa roboteille ihan kokonaan. Että niillä pystytään kyllä niin kuin helpottaa monia eri asioita, mutta silti siinä pitää olla ne kädet, jotka ne tietyt tarkat asiat tekee.